Ymmärrän. Sehän se puristaa hampaat yhdessä. Otan. Semmonen kinkku, että nyt alkaa niinku tässä videossa tämä niinku action-pätkä. Äsken oli semmoista niinku vähän diipadaapa, eli actioni kohdistui tonne, missä on Ellun käsi. Hyvä. Sinne meni. Puristat vaan alas asti, niin tässä pätkässä on draamaa enemmän kuin jossain leppässä. Kuunnelkaa niin kuin ei tunnu vielä missään, kun se puhuu vielä tuolla. Yleensä se on mitään semmoista. Noniin, nyt alkaa kuulua. Noniin, alkaako olla sitä actionia? Siellä on, otetaan vähän lähikuvaa sinne pakaraan. Ellun pakarahan on hyvin tunnettu. Hyvä. Noni. Ja sieltä. Hyvä. Sitä kaistaa. Hyvä.